Heti meet sisään, polvilla, polvilla, hyvä! Uudestaan!
sisään uudestaan, sama kuin äsken. Mene, mene! Mene, mene! Mene alas! Mene alas, potkuja! Miksi täällä on puhallista pisteitä? Krite, nyt alas potkuja! Tuplapotkuja! Alas vaan potku, Krite! Vielä! Hyvä! Hae uudestaan! Hae uudestaan vaan! Ja alas! Uudestaan! Nyt vielä! Noin! Hyvä! Vielä! Hae, hae, hae! Mennä nyt! Krite, potki alas! Jes! Potki, potki! Noin! Noin! Jatka vaan, Krite! Jatka vaan! Jatka, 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 jatka! Vielä on alas! Krite, alas! Potki alas! Mennä vaan, mennä alas! Just kokeilet, että